Täällä jenkkiautopuolella käy aivan mieletön vilinä ja vilske yleisömäärällisesti. Tänä viikonloppuna me saamme myös erikoisvieraita, kansainvälisiä tähtiä Richard Rawlings ja Gene Winfield. And, you know, for an American, it doesn't come very spontaneously to kind of get naked in public, you know? Well, you're gonna have a very good time. But frankly, you know, once you've done it, and I did, and it was just fine, and I felt great after the smoke sauna and the jump in the Baltic. If you triple that, if you triple 95, that's getting close to 300. Have you experienced that kind of heat? When I'm cooking a chicken. That's what it's sauna. That's the Finnish sauna for you. That's hot. Yhtenä merkittävänä osa-alueena jenkkiautoharrastusta on myös kiihdytysautoilu. Ja täällä osastolla pääsee myös tutustumaan tähän harrastukseen. Näin näyttävää kuljetuskalustoa ei Euroopan teillä hirveän usein kyllä tule vastaan. Löysimme täältä jenkkiautopuolelta aidon poliisiauton ja tässä vieressäni on omistaja Kari. Moikka! Hei, kerrotko vähän tästä autosta ja teidän osastosta? No joo, tämä auto sattui, tämä poliisiauto, niin viime syksynä tuli Joensuuhun ja kaveri soitti, että semmonen on tullut ja mä sanoin, että etpä myyntiin mihinkään sitä, että etkä ainakaan mun veljelle kerro siitä. Ja sitten kun mä näin sen, niin saman tien sovittiin kaupat ja ostin sen auton pois heti. Ja tällä osastolla sitten mun velihän on rakentanut nämä kaikki muut autot, mitä tässä on nämä 3 muuta autoa. Ja tää on niinku rekvisiittana vaan tässä nyt mukana ihan suoraan ajosta tää auto. Eli teillä on tämmöinen kiinniottotilanne tässä nyt rekvisiittana. No joo. Joo. Hei, aivan loistavaa. Oikein hyvää viikonloppua teille ja oikein hyviä messoja. Kiitos. Yksi näyttelyn ehdottomista helmistä on tämä A-Fordin pohjalle rakennettu Eldorod. Tämän auton rakentamiseen on 4 vuoden aikana käytetty yli 4000 työtuntia.